Mä aloitin tykkäämään Lukosta, kun mulla kerrottiin, että on se jääkiekkojoukkue täällä Raumalla. Mun eka peli oli Kivikylän areenalla IFK:ta vastaan. Lukko voitti sen ottelun 4-1. Minulle järjestettiin syntymäpäivät hallilla. Lukon maskotti on Eetu Kettu. Tämä kaveri tässä. Eetu Kettu tekee jäyniä ja jekkuja. Minun lempipelaaja on Jyri Marttinen. Mä olin tänä vuonna sanomaan yhtä asiaa, että jos Lukko pelaa huonosti, mä tulen Chaima-pukettiin. Mutta jos Lukko pelaa hyvin, mä en tule sinne. Mä en hylkää Lukkoa koskaan ikin. Et jos vaikka sulla on tappia ollut, niin mä en saa edes unta. Siksi minä olen Lukko.